Moikka, mä oon kaikki täällä Joona, ja kuten huomaatte, mä oon tällä hetkellä mun uudessa työhuoneessani. Seinillä ei ole tällä hetkellä vielä mitään, eli se saattaa vähän kaiuttaa tähän mikkiin, mutta ei se mitään, mennään suoraan nyt asiaan. YouTuben yksi hienoimpia puolia on se, että mä oon tutustunut todella moneen uuteen ihmiseen. Etenkin Twitchissä pidetyssä striimeissä mulla on kehittynyt hyvin lämpimät välit joidenkin vakiokatsojien kanssa. Se on ollut hienoa huomata, miten se yhteisö on pikkuhiljaa lähtenyt kehittymään. Siellä on tyypit tutustuneet toisiinsa, siellä on syntynyt omat pienet kaveriporukkansa, ja pian mua ei olla tarvittu edes ylläpitämään sitä. He pystyy ihan ilman muakin kaveraamaan keskenään. Twitchistä ollaan kuitenkin hiljalleen siirretty Discord-palvelimeen, jossa nykyään mulla on oma kanava nimeltä Sipulisaatio. Älkää kysykö, mistä se nimi tulee. Tuo kanava on tarkoitettu mun vakiokatsojilleni sekä muiden hyvien tyyppien keskustelupaikaksi, ja kaikki on vapaata liittymään sinne, kunhan vaan käyttäytyy fiksusti ja noudattaa kanavan sääntöjä, joten tervetuloa heti tämän videon jälkeen mun Discord-kanavalleni, linkki löytyy heti tuolta alhaalta tiedoista. Sipulisaatiosta tulee mieleen sellainen tämän päivän Zone Park, siellä pystyy ihmiset keskustelemaan toistensa kanssa, tutustua toisiinsa ja mahdollisesti siellä jopa syntyy kaveruussuhteita ja itse asiassa muutama suloinen parisuhdekin siellä on kehittynyt. Mä haluan kuitenkin pyytää anteeksi kaikilta teiltä, jotka ootte täällä mun Discord-kanavallani, etenkin osaa ihmisistä, jotka on uusina käyttäjinä liittyneet sinne, koska teitä ei ole välttämättä ihan aina otettu parhaalla mahdollisella tavalla vastaan. Siellä on valmiiksi niin tiiviitä keskinäisiä kaveriporukoita, jotka sallii pienen toistensa piikittelyn ja vitsailun, mutta näiden omien pienten porukoiden välisen keskustelun vuoksi jotkut uudet käyttäjät on varmasti kokeneet todella vaikeaksi liittyä mukaan keskusteluihin, ja osasta saattaa tulla sellainen fiilis, että mut vaan ignorataan täällä, miksei kukaan vastaa mulle, ne vaan keskenään puhuu, mutta mua ei oteta mitenkään huomioon. Lisäksi mä tiedän, että joillekin uusille käyttäjille ollaan tosi töksäättelevästi välillä vastailtu ja silleen sarkastiseen sävyyn, että no miten sä et tiedä, jos vaikka Discord on täysin uusi kanava sulle, ja jotkut on saattanut oikein huokailla äänekkäästi siellä chatissa, että taas tänne tulee vaan uusia ihmisiä ja täällä ei pysty kunnolla keskustelemaan järkevistä asioista, vaikka se ei ole todellakaan se tarkoitus. Mä todellakin haluan, että se kanava kasvaa, sinne tulee paljon uusia ihmisiä, pystytään ottaa nekin mukaan porukoihin ja keskustelemaan niiden kanssa ja näin saada yhä vaan kasvatettua sitä hyvää henkeä ja piiriä. Lisäksi keskustelu on ollut välillä todella oudossa vaiheessa menossa, kun uusia tyyppejä hyppää kanavalle messiin, ja se on saattanut karkoittaa useat pois sieltä sen takia, että wow, täällä puhutaan tällaisia juttuja, minkä takia mä oon täällä, ei tää on mun paikka. Muun muassa moni mun täysi-ikäinen katsojani on ihan yksityisviesteissä tullut mulle sanomaan, että hei, kävin siellä Sipulisaatiossa, vaikutti ihan hyvältä meiningiltä ja näin, mutta se jutun taso oli vähän sellaista, että koin, että mun ikäisille siellä ei ollut oikein keskusteltavaa. Ja tietenkään ei pidä sensuroida tai alkaa puuttumaan siihen, mitä nuoret siellä keskenään keskustelee. Totta kai siellä saa kaikkea ikäistä keskustella keskenään, mistä haluaa, mutta voin myös taata, että välillä siellä on todella diipeistäkin asioista puhuttu, sellaista, mistä varmasti jokainen täysikäinen pystyy ammentamaan, armeijaa, opiskelua, työelämää, kaikkea. Siellä keskustellaan kyllä välillä myös tällaista. Pitää vaan kärkkää sitä oikea hetkeä, milloin hypätä keskusteluihin. Luonnollisesti mä tiedostan sen, että mä en itse pysty todellakaan hallita kaikkea sitä, mitä siellä kanavalla tapahtuu. Lisäksi kun mä en todellakaan itsekään niitä aktiivisimpia tyyppejä siellä, jotka koko ajan on keskustelemassa, joten mulla menee tosi paljon asioita ohi. Ja lisäksi, niin kuin mä sanoin, siellä tullaan toimeen jo täysin ilman muakin. Niillä on oma kaveripiirinsä. Ei mun tarvi olla siellä mikään valvoja. Mä haluan siellä tasavertaisena keskustella muiden kanssa. Mutta samalla mä oon osavastuussa kuitenkin siksi, että mä en oo ikinä rakentanut kunnon tarkkoja sääntöjä tuonne kanavalle, joiden avulla ehkä me oltais ehkäisty jotkut näistä ikävistä tilanteista. Mun Twitch-kanavalla on ollut aina se sama homma, että säännöt on tosi lepsut, koska mä nautin siitä, kun se pysyy hyvin vapaana se meno. Ja sama homma on Discordissa. Mä nautin, että se homma on niin vapaata ja säännöt on todella löysät, mutta samalla löytyy aina niitä idiootteja, jotka koettelee niitä rajoja, joko häikäilemättömästi tai sitten vähän silleen ovelasti hypitää siinä rajalla, että hei, onko tää kiellettyä vai ei? No eihän tästä nyt voi potkuja sentään saada. Sekin on rasittavaa. Silloin aluksi melkein vuosi sitten, kun tuo Discord-kanava perustettiin, meitä oli pitkään vain joku 10-20 siellä, ja se keskusteleminen oli todella hauskaa. Sen jälkeen me avattiin se kanava julkiseksi, ja sinne alkoi hirveästi vyörymään väkeä, ja pelko oli koko ajan siitä, että menekö tää meidän juttumme nyt pilalle, pystyykö täällä enää järkevästi keskustelemaan. Mutta se meni todella hyvin. Totta kai aina kun mä kerron tästä mun Discord-kanavasta, niin vaikkapa YouTubessa, sinne tulee valtava alkuvyöry uusia ihmisiä, koska ne haluaa liittyä sinne, ne haluaa katsoa, mikä tää juttu on. Ja hetken aikaa se keskusteleminen on todella iso kaos. Siinä on tosi vaikea pysyä mukana ja keskustella järkevästi. Mutta se meno on aina rauhoittunut noin viikon jälkeen. Ja yleensä sieltä vyöryistä on aina se muutama tyyppi jäänyt, yleensä niitä mukavimpia tyyppejä, jotka on jääneet sitten vakiokeskustelijoiksi sinne. Joten se on aina pelkästään hyvä asia, kun sinne tulee paljon uusia ihmisiä. Ja sen takia musta se on todella tärkeää, että kaikki
otetaan todella hyvin vastaan sen kanavalle. Kaikille keskustellaan niin kuin sille parhaalle kaverille, joka sieltä löytyy. Kaikki otetaan huomioon, kaikkia tasa-arvoisesti voidaan kohdella. Tuo Discord-kanava on mulle ja monelle mun katsojalle niin todella tärkeä paikka. Se on tuon sisältöä niihin tylsiin hetkiin silloin, kun sä oot kotona loisimassa ja sulla ei ole yhtään mitään tekemistä sillä päivällä, niin sä oot siellä vaan voinut alkaa keskustelemaan tyyppien kanssa, fiilistelemään musiikkia esimerkiksi, tai vaikkapa inspiroitunut piirtämään jotain, jakamaan niitä piirustuksia tuolla. Se on niin mahtavaa, että se on nyt olemassa. Mä nautin siitä, että mä oon sieltä tutustunut niin moneen uuteen loistavaan tyyppiin. Siksi mä toivonkin, että ihan te kaikki, jotka katsotte tätä videota, jos yhtään kiinnostaa, niin liittykää tälle kanavalle ja aletaan siellä keskustelemaan. Älkää kuitenkaan säikähtäkö sitä alkurumpaa, mikä sieltä tulee, se on hetki aikaa todella iso kaos, mutta se homma tulee varmasti rauhoittumaan. Ja saattaa totta kai olla, että sä oot jossain vaiheessa sen viikonkin jälkeen, että no, ehkä tää ei olekaan se mun oma juttu, ja sekin on täysin fine, ei ketään tietenkään velvoiteta pysymään siellä, mutta ehkä just sulle se saattaisi olla mieleinen paikka. Kokeile. Ja ennen kaikkea, juuri siksi nyt mä tein tämän videon, koska me ollaan nyt viimein hiottu niitä sääntöjä paremmaksi, sekä ollaan keskusteltu ihmisille, että pidetään kiinni siitä, että kaikki otetaan hyvin vastaan. Mä en enää halua yhtään kuulla sitä juttua, että joku on liittynyt sinne kanavalle ja se ollaan heti jostakin syystä täysin tarpeettomasta syystä vaan lytätty tai otettu tosi huonosti vastaan. Mä en halua semmoista, ei kukaan ansaitse sellaista. Joten sen vuoksi oikeastaan tein tämän video, se tuntui tärkeältä. Ja totta kai minä sekä moderaattori koko ajan valvotaan sitä meininkiä, yhdessä sitten keskustellaan niiden kanssa, että miten me voitaisiin kehittää tätä eteenpäin, miten me saataisiin paremmat säännöt hiottua näin, eli koko ajan koitetaan kehittää tietysti. Ja samalla pidetään kuitenkin silti se homma hyvin rentona ja vapaana. Mä suosittelenkin, että kun liityt uutena kanavalle, lue ensin tämä osuus täältä sivusta, koska sieltä sä löydät säännöt. Se on varmasti ihan hyödyllinen tehdä ensiaskeleilla. Lisäksi mä voisin avata hiukan, mitä nämä kaikki tekstikanavat tarkoittaa. Eli sieltä löytyy chat-osuus, normaalia keskustelua vapaasti. Chat 2, saadaan vähän jaettua sitä keskustelua, ettei kaikki ole vaan yhdessä chatissa. Media-osuudessa sä voit vapaasti jakaa esimerkiksi valokuvia ja hiukan niistä käydä pientä small talkia siellä sekä vaikka videoita tällaista. Musiikkiosuuteen te voitte linkata musiikkia, kommentoida toistenne lempparibiisejä. Meemiosio, no tiedätte mitä se on, meemejä. Pidetään meemit siellä, eikä normit chattikanavilla. Urheilukanavalla voitte totta kai urheilusta keskustella. Creative-osiossa te voitte vaikka omia piirustuksianne jakaa, voitte keskustella joistain tällaista luovista harrastuksista. Ja puhe 1 ja 2 on voice chatteja, missä te pystytte mikkejä avulla keskustelemaan toistenne kanssa. Ja jos teillä itsellä ei esimerkiksi mikki toimi, mutta haluatte kuitenkin olla mukana keskustelemaan, niin täällä on tällainen puhekanavat-osio, missä te pystytte tekstillä keskustella niiden kanssa, jotka mikkeen kanssa keskustelee keskenään. Mutta tosiaan, tervetuloa vaan kaikki uudet sipulisaatiolle, ja kiitoksia teille kaikille vanhoille sipulisaatiolaisille, jotka olette viihtyneet siellä ja pitäneet yllä sitä hyvää henkeä. Pidetään se paikka hyvänä mestana. Joka tapauksessa me tullaan palaamaan seuraavassa videossa, mitä ikinä se onkaan, nähdään siellä. Moikka vaan kaikki!